Alastas. Onks ne Sepon kanssa tulossa tänne? Se viesti oli töistä. Kahvilassa on täys kaos. Mun on pakko mennä selvittää se. Siis kesken meidän kihlajaisten? No sä tiedät, mitä yrittäjäarki on. Tietysti. Täytyykö mun nyt sit yksin kertoa Helenalle ja Sepolle meidän ilouutisesta? Etkö sä niiden järkyttämistä yksinkin selviä? Juhlitaan yhdessä, kun mä tulen. Kädet ylös. Korppi. Älä leiki mun kanssa, poika. Mitä helvettiä? Kappas. Sankari heräsi. Mitä vittua sä teet? Tapan sut tietenkin. Ja nyt saat hoitaa homman loppuun asti itse. Sä et voi tehdä näin. Sä murhasit jo mun veljen. Onko teidän tappamisessa joku kiintiö vai? Sä et selviä mun taposta. Sä jäät kiinni. Ketään ei kiinnosta tutkia selvää itsemurhaa. Ja sitten ei muuta kuin 1, 2 ja 1. Sä oot hullu. Sä oot kuollut. Käänny. Jätä Sergei rauhaan.